Morjesta. Tällä kertaa harrastaakin tällaista lähiretkeilyä. Mä oon täällä Portimon poluilla Haminassa. Tämän paikan nimi on Kentänkankaan laavu ja mä tulin tähän vähän ennen pimeätä. Laitoin saman tien teltan pystyyn ja raapasin tulet tohon, niin pääsee paistaa sitten vielä iltapalaksi makkaraa. Huomenna olisi tarkoitus kävellä sitten täältä kotiin, että sellainen noin 15 kilsan matka olisi huomiselle. Matkan varrella käydään katsomassa sellaista näkötornia ja sitten matkalta löytyy myös sellainen hieno, pieni, mutta sympaattinen koskipaikka kahden järven välissä. Ja sitten käydään myös tutkimassa Salpalinjan muistomerkkiä. Katsotaan, jos löydettäisiin pieni pätkä Salpalinjan asemia sieltä. Ei muuta kuin tervetuloa mukaan. Kello on 10:30 ja tulen telttaan pikkuhiljaa nukkumaan. Jatketaan huomenna taas harjoituksia. Hyvää yötä. Aamupalaksi on pari makkaraa, mitä jäi eiliseltä. Ja sitten mulla on tällainen mysli ja tietysti kaffetta. Kyllä maistuu. No niin, laavu jää nyt taakse ja lähdetään suunnistaan kohti sitä näkötornia seuraavaksi sitten. Portimon polut on merkattu tällaisilla sinisillä täplämerkeillä. Risteyksissä on usein tämmöiset vielä tällaiset nuoliviitat, että minne suuntaan pitää kääntyä. On aika helppo seurata. Sitä saavuttiin tänne Siljavuorelle ja näkötornille. Lähdetään könyää tonne ylös ja katsotaan minkälaisia maisemia sieltä näkyy. Kyllähän täältä avautuu hienoin näkymiä joka suuntaan. Onneksi sattui tällainen hyvä kirkas kelikin, että tosiaan pari päivää on tullut vettä oikeastaan putkeen, niin tuntuu hyvältä vaan seistä auringossa ja ottaa valosta energiaa. Mennään ensin vähän matkaa takaisinpäin ja kierretään ton Valklammen toiselle puolelle ja jatketaan sitten sieltä taas kohti etelää. Nämä Portimon polut kulkee pitkin matkoja myös tällaisia hiekkateitä pitkin. Nämä on aika rauhallisia tällaisia lähinnä mökkiteitä vissiin. Ei ole vielä autoja tullut vastaan. Kurki huutelee tuolla pellolla.
mun Portimon polkujen reittikarttaan on merkattu useampia uimapaikkoja. Tää on yksi niistä. Tää on Valkjärvi. Toi on hieno toi koskipaikka, mutta siinä on mökkejä ihan lähellä, niin kävin vaan kurkkaamassa ja jatkan matkaa. Lähdetään etsiä joku kiva lounaspaikka. Veiklammessa on tällainen kallioinen niemenkärki, joka on myös merkattu uimapaikaksi. Ja mäkin olen tässä käynyt uimassa nuorempana ja monta kertaa. Ei näy kauhean hyvin, mutta tuo vastarannalla on kalliot. Niin tästä sitten kavereitten kanssa uitiin tonne vastarannalle ja pääsi hyppimään tuolta kallioilta. Nyt tää toimii lounaspaikkana tällä kertaa. Sen lisäksi, että tämän reissun tarkoitus oli tulla nauttimaan tänne luonnon rauhasta ja tarkkailemaan kevään etenemistä, niin tässä oli tarkoitus myös testata pari juttua. Ja ensimmäinen oli uusi teltta, missä nukuin viime yön. Se oli kyllä pelitti oikein hyvin, että helppo pystyttää. Ja no, yöllä tosiaan kondensio kerääntyi teltan sisälle jonkin verran, mutta olisi varmaan mihin vaan muuhunkin telttaa kerääntynyt niin kosteet olosuhteet. Että sillä aamulenkillä käveli siinä tuohon paikallinen rouva ja sanoi, että eilen oli tullut 10 milliä vettä ja toissapäivän 24 milliä. Kosteita on. Sitten toinen juttu on noin saappaat, että tarkoitus on vähän testaa, että miltä niitten kanssa kävely tuntuu, kun on toi rinkan paino selässä. Tähän mennessä ainakin ihan hyvin on kulkenut ja ei tunnu jaloissa pahalta. Katsotaan sitten reissun loppuun kohti, että miltä tuntuu, kun kilometrejä vielä vähän lisää alla. Eväät on syöty ja matka jatkuu. Ihan mukavaa lähteä kyllä taas liikkeelle, että sen verran tuuli käy tähän, että vilu meinasi tulla jo tossa. Nyt pari kilsaa matkaa siihen Salpalinjan muistomerkille, niin katsellaan sitä seuraavaksi. Osassa risteyksistä löytyy myös tällaiset pikkukartat, mihin on sitten numeroitu nämä tiet tai polut. Ja samoin sitten nämä viitat on myös numeroitu, että osaa kartasta katsoa, että mikä polku on se, minne itse haluaa lähteä. No niin, nyt ollaan tässä muistomerkillä ja tää on pystytetty tällainen yksi näitä panssarikiviesteitä muistomerkiksi ja sitten on kiinnitetty tollainen laatta. Tällä alueella on Kotterinmäen tukikohta, osa Suomen salpapuolustusaseman taaempaa linjaa, jota rakennettiin 1940-1941. Tämä on siis osa Hamina-Taavetti-linjaa, eli Salpalinjan sellaista taka-asemaa. Tähän on entisöity taisteluhautaa, kallioon louhittua taisteluhautaa, niin mennään sitä tutkimaan. Ja katsotaan, mennään vähän tuosta poluit pois ja tonne maaston puolelle tutkimaan, että löydettäisikö myös sieltä jotain panssariestettä. Ainakin maastokartan perusteella siellä voisi mennä sellainen kivilinja. Lähdetään tutkimaan.
Salpalinjan tää Hamina Taavetti osuus on varmaan monelle vähän tuntemattomampi, että sitä jatkosodan aikaa niin täältä siirrettiin paljon ainakin panssarikiviestettä tonne Kannakselle. Että useita tuhansia kiviä, mitä oli tänne jo maastoon aseteltu, niin siirrettiin Kannakselle. Nyt mennään tosiaan tää poluttomaseen. Katsotaan, jos löydettäisiin joku kiviesteen pätkä täältä. Löytyy esteet. Melkoisen suolla nää tää kyllä on. Nyt ainakin jos mun teoria pitää paikkansa, niin tästä kun mä seurailen tätä panssariestettä, niin pääsen tonne takaisin tien varteen sitten. Niin katsotaan miten tässä pystyy kulkemaan näiden vierelle. Ainakin nyt tässä kohtaa on melko kosteita. Onhan se ollut melkoinen työmaa kasata nää tänne. En tiedä paljon tollain yksi painaa. Aivan tosi paljon. Minusta on idea se, että ne on tarpeeksi korkea, ettei panssariajoneuvo pääse tosta ja tietysti tarpeeksi tiheesti, ettei pääse yli kiertämään, mutta sitten taas toisaalta pitää olla mahdollisimman kapeat, ettei sitten hyökkäävä vihollinen saisi suojaa jalkaväkinoiden takaa. On paikoittain aika haastavaa maastoa seurata tuota kiviestettä, mutta on tää nyt mielekkäämpää kuin hiekkatiekävely. Joku vähän reilu kilometrin verran seurailin tuota panssariestettä tuossa metsän läpi ja nyt saavuttiin pienelle Sikovuorelle ja tää päättyy tähän. Pieni Sikovuori kohoaa tuossa sitten. Seuraavaksi mä lähden tästä pienen Sikovuoren reunusta tonne päin ja sieltä pitäisi löytyä sitten Portimon polku taas. Polku löytyi taas, niin tässä on hyvä hetki syö vähän patukkaa ja hörppäistä vettä ja samalla otan vähän saappaita pois jalasta, niin saa jalat hengittää välillä. Siinä meni aikaa varmaan sellainen pari tuntia reilu tuossa offroad-osuudessa. Noit Portimon polkujen retkikarttoja saa ostaa ainakin tuolta Haminan kaupungin palvelupiste Rinkelistä. 2 € maksaa, että ei ole hinnalla pilattu. Tätä tai näitä Portimon polkuja ylläpitää paikallinen urheiluseura Vehkalahden Veikot. Varmaan kaupunki avustaa sitten, jos jotain hankintoja tarvii tehdä ja muutkin yritykset
alueelta saattaa sponsoroida jotain. Tää Kuntohuhdan laavu on ihan siistin näköinen. Tällaisen pienen kallion reunalla tässä. Tää ympäristö ei sitten ihan niin kauhean siisti olekaan, että tästä on hakattu metsää aika lailla. Tässä laavun lähellä on tän koko reitistön kartta, niin mä voin siinä näyttää vielä vähän tätä matkaa, minkä on kulkenut. Niin, eli eilen illalla Saara jätti mut tänne tienristeykseen ja siitä kävelin tän pienen matkan tänne laavulle. Sitten tänään lähdettiin tätä polkua tänne etelää kohti ja tänne näkötornille. Siitä sitten lähdettiin vähän matkaa takaisinpäin ja kierrettiin tänne Vauhlammen toiselle puolelle. Ja sitten täällä oli se koskipaikka ja heti miten sen jälkeen lounaspaikka tossa. Siitä sitten jatkettiin polkua tänne näin ja täällä oli tää Salpalinjan muistomerkki. Siitä sitten lähdin maaston läpi tänne Panssarikiviesteelle, jota myöten tulin sitten tänne pienen Sikovuoren kylkeen. Siitä sitten takas polulle. Sitten polkuu pitkin tänne isojen peltojen keskelle ja sieltä tänne Kuntohuhdan laavulle, missä nyt ollaan. Mepen tässä vielä juomataukoa ja sen jälkeen kävelen vielä pienen matkan kotiin tästä. Ja jätän teidät tässä kohtaa pois kyydistä. Ja reissu on ollut oikein mukava. Saappaat on toiminut jalassa aika kivasti, että pikkusen toisen jalan kantapäässä tuntuu ihan kuin olisi vähän hiertä, mutta ei ole rakkulaa kyllä tuntunut ainakaan tulevan. Että mulla on tuplasukat ja varmaan sitten jos pidempää matkaa vielä kävelisi, niin sitten aina vaihtaisi päivän aikana kuivaa sukkaa jalkaa. Nythän ne ei tosta taukojen aikana ehtiin kuivaa kunnolla. Tulkaa käymään Portimon poluilla. Kyllä tänne kannattaa tulla vaikka vähän kauempaakin. Täällä on monta hienoa paikkaa. Mutta mulle ei tällä kertaa nyt muuta, että jatketaan taas ensi kerralla uusin seikkailu. Moro!